Puta doista! Ai, jumala. Okei. Seuraavaksi mennään mennään Jyta-biisi. Jyta-biisi mennään seuraavaksi. Vittu se ei tarvitse mennä. Mennään seuraavaksi Sä haluat mennä sen biisi. Mennään sen nyt. No. Se pitää mennä, se odottaa. Nyt me rannaan vähän erilaiselle maastolle. Katsotaan vähän, mitä löytyy siinä. Kysytään vähän. Seuraava biisi on 78-luvun taitteesta. Päätin, että niillä on Tom Hertz. Mennään tämän biisiin. Vähän niin kuin tanssillinen biisi tulee sitä. Tässä pääsellä ollaan Ranskaa, se on aina positiivista. Koska katsotaan silleen Ranskaa hoskaa. Anna syystä, on se onnikko, että saat. Sulla yks A. Ihan riittävästi, okei. Run.
hankalat sanat. No nyt mennään vielä mystisempiin vesiin. Niin tää aina tähän muuttuu, trubaduuri, ei ole enää trubaduuria siinä mielessä, että joskus tulee tulla klubiin soittaa päivissäkin sen takia. Oi, hirveä. Nyt soitetaan, truba soittaa aina hirveen vanhoja biisejä perinteisesti, koska ne on hyviä ja me ollaan soittu niin paljon myöskin. Halutaanko ettei kokeilla vaihtoehtoista, jos mennään vähän jotain uudempaa, mutta pakko kai sen uusissakin biisissä jotain hyviä biisejä. Meidän täytyy kokeilla erilaisia tapoja, miten me voidaan selviytyä niistä tappaleista, miten me pystyisi vetämään sitten tavallaan keikolla. Nyt mennään just semmoinen ehkä 2 vuotta vanha biisi, joka oli jossain vaiheessa Spotifyn soitutuin kappale. Se täytyy tarkoittaa jollekin jotain. Ei mulle, mutta se biisi oli itse asiassa aika hyvä. Nuoriso ei ehkä osaisi arvostaa sitä, mutta nuori on tässä mennään seuraavaksi tämmöinen biisi. Mikko siellä säätää, mutta niin sanon minä Mikko. Pari biisiä tulee teille vielä tänään. Tässä se ehdottomasti hämmentävin jälkeen sitten. Tai en tiedä, Johnny Hedgesin jälkeen vaan kaiken ylittäin. Seuraavaksi mennään laulimmin, Mikko. Kapo kakkosen.